Ja yksikään hyvä tarina ei ala, että söipä salaattia. Ja tuli semmoinen tapaus mieleen jänismettästyksestä, että vaarivainaa se sanoi, kun mä olin Kerisa, että varimoja laukauksia ei haavoiteta. Järkeen käypää todellakin. Ja toinen kriteeri, että anna eläimelle mahdollisuus. Eli jos niin kuin jänismettällä tosiaan, kun jänis yleensä tietää, kun se kuolee, niin se pysähtyy ja katsoo silmiin. Ainakin mulla on käynyt näin monta kertaa. Niin silloin älä ammu. Ja tämä tarina, tässä todellakin kävi niin. Se oli, kiertelin ja mä olin ilman koiraa, joo. Eli silloin oli kuollut jo vaaria eikä ollut koiria enää. Ja itsellä ei ollut ajokoiraa ja meni sitten ihan näin ja vitut, mulla oli koira, pystykoira silloin. Niin, se oli sitä aikaa. Niin sen kanssa olin mettällä. Eli juuri pieni lumikuure maas. Ja sehän ajoi jänistä silloin kun se näki. Mutta ei se hajun perusteella sitä ajan. No se nyt ei taas tähän liity mitenkään. Taas rönsyylöä, joo. Mutta kumminkin niin jänikse itse kävelle oli ja jänis lähti jalosta. Tai no ei nyt ihan jalosta, jänistä ei niin lähelle pääse kuin lintua. Mutta lähti kumminkin sopivan matkan päästä ja otin kato sihirille ja ei tosi matkaa ollut, painiko 30 metriä ihan maksimissaan. Niin siihtasin ja samalla kato kun painasin tämä varimistemme pois, kuului pieni napsahdus. Silloin jänis pysähtyi. Kääntyi, katsoo silmiin. Niin minä otin ja pistin varimistimen takaisin ja laski aseen, että anna mennä, että ei semmoista jänistä, joka paikallaan seisoo hienosti katsoo silmiin, niin ruveta ampumahan siihen. Liian helppoa. Ei ollut niin nälkä sillä kertaa. Anto mennä. No niin, ja lisää ensi kerralla.